Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan ensimmäistä osaa Manki-projektista oranssimustasta mankista. Tosiaan tuli ostettu tällainen projekti tuossa ensimmäinen marraskuuta ja nyt tässä olisi tarkoitus tehdä toi talvimopo. Tässä ekassa osassa olisi tarkoitus vähän purkaa tätä, mutta joo, pidemmittä puheitta, eikö haluta purkamaan. Tuossa penkki irti. Siinä olisi tosiaankin akku. Siinä on sitten magneton koppa. Alkukäyrä tuli pois. Itekseen. Noin. Aikamoinen viritys tosiaan tässä kiinnityksessä. Pitää siihen kehittää kuin parempi sitten. Joo, äänkkaa vähän tällainen. No niin, eli nyt olisi johot irti. Ja kaikki vaijerit täältä koneesta. Ja seuraavaksi moottori irti tosta vaan. Eikä odota se pois. No niin, sit konetta irti. Sitten pystyykö vähän nostaa nyt jalkatappi tosta jos. No, pitää kun mä oon ihan solmusta. Jaapa. Ja ota runko minnekään kiinni. Hila. Noin. Sieltä tuli nätisti nyt pois. No niin, eli seuraava päivä ja tänään tuli vähän putsailtu tätä moottoria. Sitten penkin purkasin. Ja toi penkin runko lähtee huomenna hiekkapuhallukseen. Ja siihen sitten maalia pitäisi laittaa päälle. Kohta mä lähden vähän tilailemaan osia tähän mankiin. Ja uusille katsojille, niin siinä on tosiaan tää mun toinen manki. No niin, eli moro vaan. Nyt tuli tuohon oranssiin mankiin osia postista ja tää on se eka paketti, mikä pitäisi tästä avata ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Siitä vaan sitten pakettia auki. Joo. Elikkä ihan ekana Timelessin tanko. Tämmönen. Samalla mikä tuossa punamustassa mankissa on. Ja sitten kaksi kappaletta näitä jarruvalojousia. Molempiin mankeihin. Sitten olisi tällainen akun tää kiinnikeremmi. Sekä sitten Malossin kytkinjouset. Ja sitten vielä Timelessin tankoa tämmöset MPR:n nää kiinnikkeet. Tämmöset. On kyllä hienot. Mut joo.
semmoista tuli tässä paketissa. No niin, nyt olisi muutaman päivä tässä vierinyt. Ja tänään tuli MBF-maton tilaus. Ja eikö lähdetä pidemmittä puhetta avaamaan vaan tästä suoraan. Pakettia siitä vaan auki. Tää vielä täältä. Noin. Siitä pehmusteet pois ja... Ihan ekana näyttäisi olevan kytkinvaijeri. Joo. Tällainen MBF:n. Sitten löytyy... Kitakon jarrukengät. Tämmöset. Täällä on ilman putsari. Vapari. Tällä on ihan mustavaa. Sitten täällä on... Mistä on pakattu? Uusi etulokari. Toi tän hetki oli vähän halki, niin päätin vaan suoraan tilaa uuden. Katsotaan tää täältä, ekaks. Elikkä... Tarakka. Ihan tällään perus. Ja sitten... Taas tää täältä. Ja täältä löytyy mittarin vaijeri. Jarruvalo on tää katkaisija. Sitten vahvistetut nää kytkinjouset. High performance. Tosiaan kytkin vähän luistaa tossa, niin... Noin, ja sitten ne jouset, malossin jouset, että snakkaa sinne sisään, niin... Luulis auttavan. Sitten... Tällainen tankin kiinnike, tää kumi. Sinne tankin alle. Sitten punamustaa vankii tällainen pakotiiviste. Sitten öljytulppa, missä on tällainen magneetti. Ja kaikki metallihilppeet sitten siihen kiinni. Sitten olisi jännitteen säädin. Tosiaan tuli tilattua tällainen. Ja sit mä huomasin, että siellä rungon alla, tai siellä, oli niinku piilossa jännitteen säädin. Että oli vähän tilattu turhaa, ja sitten siihen vielä liitin. Mut nakataan nää säästöön, niin joskus saattaa tarvita. Ja sitten, tää sivukopan tää läpivientikumi. Ja mites täällä on? Katsotaanpa. Aa joo. Virtalukko. Semmonen. Mut joo. Nyt alkais olee aika lailla kaikki osat, mitä tarvii tohon projektiin. Ja nyt vaan periaatteessa kasaamaan ja vähän maalausta ja ynnä muuta sellaista. Niin saa sitten mankin ajoa. Tuli otettu ne apinansarvet tosta pois ja kaikki nämä jarruhilppeet ja kaasukahdot tollaset sit samalla pois ja sitten tää yläteepala.
Tässä on pikkasen kaikkea pientä pintaruostetta ja tää on vähän likainen muutenkin, niin nytte pitäisi tosiaankin testaa vähän putsailla sitä jollakin tämmöisellä aineella. Jos saataisiin vielä hyvin kiiltäväksi tälleen, niin sitä voisi hyvin vielä käyttää siinä. Olisi hieno tällainen krominen tässä, eikä tarvitsisi maalatakaan miksikään.